Moro ja terve täältä Bellan konehuoneesta. Mä ajattelin vähän näyttää teille tällä kertaa näitä mun rakennussuunnitelmia ja minkälaisia päivitysjuttuja mä meinasin tehdä tähän Bellan konehuoneeseen sitten ensi keväänä viimeistään, kun keli lämpee ja alkaa tulla sellaiset kuidutuskelit. Ellei nyt sitten jostain sopivasti satu saamaan tästä pääkaupunkiseudulta hallipaikkaa, että vois tuossa talven aikana viikonloppuisen iltasi käydä lasikuituhommia tekemässä, kun tässä ei ole mitään muuta kuin sahaa perälauta auki ja valaa siihen uusi peräpeili. Et tässä on helppo toi peräpeili laittaa kiinni, kun tässä on omana osuutena toi perävetolaitteen läpivienti, niin se on helppo. Tää on nyt pesty kerran. Pitäisi pestä vielä lisää. Täällä on öljyä ihan sikana, ja tulee lisää koko aika, kun sitä valuu tuolta, mihin sitä on loiskunut. Niin joka paikkaan mä en ole vielä päässyt pesekään ja kaikki ei ole edes vielä purettu täältä konehuoneesta. Ja mulla on lämpäri päällä ajamassa vähän kosteutta ulos tuolta sisältä. Ja samalla mä saan dieseltankkia vähän heittua tyhjemmäksi, niin mun ei tarvii kaikkea sit koittaa viedä johonkin kierrätykseen, kun siellä on sitä dieselbakteeria ollut joskus, niin ainakin suodatin oli ihan ruskea, niin se naksuttaa tuo lämpäri tossa. Mut joo, mitäs mä ajattelin tehdä tälle konehuoneelle? Katsotaan noita muutoksia ja parannuksia. Toi on nyt eteenpäin. Ja tässä on nämä pohjamoottoripalkit. Niin yksi muutos, minkä mä ajattelin tehdä, niin kun täällä on tää potero, mihin jalka menee tosi epäsopivasti aina kun seisot täällä. Tässä ei oikein ole hyvää sellaista niinku paikkaa. Ja tää on vino tää reuna. Niin mä vähän ajattelin, että mä otan ja täytän nää kuopat ton foamilla ja lasikuidutan kiinni, että tähän tulee sellainen tukeva paikka mihin astua, ja sit se, en mä nyt tukee tätä moottorikannaketta, mutta tähän tulee sitten kolmiotuenta rungolle tähän kohtaan, ja samalle sitten tulee huoltotyöt kivemmaksi, kun tässä voi kävellä, että tässä saa jalan sitten ihan missä asennossa vaan, ettei tarvitse ton reunan kanssa tuossa noin liukastella, ja varsinkin jos täällä on öljyä ja vettä, niin se on paljon parempi. Toinen juttu, minkä me joudun tekemään, koska steyeri on lyhkäisempi kuin Volvo-penta, niin koneen kannakkeet tulee noin suurin piirtein tähän kohtaan, ja tässä kohtaa ei ole sitten vahviketta. Vahvike on tuossa edessä ja tässä takana näkyy tällainen patti. Mutta mä voisin tehdä niin, että mä laitan ne vaan sellaiset metallivahvikkeet tähän näin, koska moottorihan nousee nyt reilun tuuman ylöspäin. Niin voi olla, että mä teen vain sellaiset vahvikkeet, jotka ruuvataan kiinni tänne runkopalkkeihin. Ja runkopalkit vaikuttaa ihan hyvältä näin, niin kuin mitä mä oon niitä tossa koputellut ja porailtu, niin mä en nyt puutu siihen. Jos näyttää siltä, että joskus tarvii runkopalkkia vahvistaa, niin sitten mä otan ja moottori ulos ja kuidutetaan. Ei se ole sen kummallisempi homma. Mut joo, siihen sivuun ne tasaiset lätkät, että täällä on kivempi seistä, sitten tehdä huoltotoimenpiteitä, kun tänne joutuu väkisinkin seisomaan. Tää on aika syvä, tää konehuone on mua vyötäröön asti syvä, jos tässä nyt seisoo tässä sivulla. Joo, sitten toi peräpeilihän on tällainen vaan lyhyt pätkä tästä. Tällainen alle metrinen pätkä ylhäältä alas ja ihan tonne pohjaan asti. Tää on niinkin helppoa, että vaan sahaa ympäriltä auki, tai mä itse asiassa otan ensin näin päin auki, että mä saan nuo puut pois ja sitten mä katson missä reuna menee tässä päällä ja sen mukaan sitten tasaiseksi. Ja sitten kun yritetään uudet uretaanit tänne peräpeiliin. Nyt tää on tällainen niinku pykälletty, että tässä on tää sisäänpäin. Ja tää perävetolaitteen kohta, tästä on vain 11 astetta, joka on sitten taas Merkkarilla Mercruiserin perävetolaitteelle, kun se tässä on 13-14 astetta, niin toisaalta jo ihan hyvä. Se nousee se moottorin takapää vähän pystyy ja moottori on suoremmassa täällä silloin kun ajetaan. Mennään keula ylhäällä.
ja kone ei tule niin korkealle, kun tää on vain 11 astetta tää niinku vetolaitteen osuus tästä peräpeilistä, että se on sitten lähemmäs 14 toi oikea peräpeili tuolla. Mähän mietin, että mä voisin viedä, se ei olisi mitään muuta kuin avaista ja laminois uudestaan sen peräpeilin tonne asti. Mutta tää on vahvempi näin, kun tää on tällainen niinku kotelo tässä ja on joka suuntaan tuettu ja hyvin rakennettu, että tää kestää kyllä voimaa. Että tähän voisi laittaa sen 300 heppasenkin, mitä Bellalta annetaan näihin vanhoihin. Yhden minkä mä huomasin Bellan tehtaalta, niin tää peräpeili on tästä todennäköisesti oikein mittainen, mutta sitten täältä ihan alhaalta, letku pois, letku ja polvet pois. Tää on täältä ihan alhaalta paljon paksumpi kuin täältä ylhäältä. Ja se ei sitten taas ole merkkarivetolaitteessa kovin hyvä. Mä pyrin sitten siihen, että mä laminoin sen takas ihan niin kuin, että se olisi yhtä paksu tästä alhaalta kuin ylhäältä. Mun täytyy vielä mitata. Mulla on täällä 10 senttiä tilaa tulla ylöspäin ennen kuin alkaa kilpi osumaan sitten tohon pykälään. Mutta tässä kyllä pitäisi olla tilaa tehdä perävetolaitteen asennuskorkeuden muutos. Kyllä huomaa eron. Mä Fjordia ja Marinoa on tuossa kuiduttanut, niin Marinoon nähden tässä on huomattavasti paljon enemmän kuitua näissä paikoissa, missä sitä pitääkin. Marino on aika ohkaisesti kuidutettu. Riittävästi kylläkin, ettei se epäturvallinen ole, mutta kyllä se ero on iso. Semmonen juttu, mitä mä kans mietin. Nyt kun täällä menee, tää on siis veneen etupäähän ja tosta menee kotelo tonne keittiön niinku keittiökaapin etureunan alle, niin tähän täytyy kyllä tehdä ehdottomasti sulku, että vesi ei mene tosta sisään tonne täältä konehuoneesta, koska siellä on toi ura, mikä menee kuskin alle asti, tuo nousulista, niin se on täynnä sellaista mustaa mönjää sellaiselta parin sentin alueelta, niin mun täytyy toi johtokouru, tässä tapauksessa ne on käyttänyt 80-luvulla salaojaputkeen johtokouruna, niin mun täytyy tää vähän nostaa sivuun ja koittaa putsaa ja sit laminoida tähän joku kunnon läpivienti. Tai sitten vaikka tehdä kotelo, että kaapelit nousis ylös tänne ja kulkis ylhäällä, että tänne tulisi oikeesti varalaitaa tänne konehuoneen sisäpuolelle kanssa. Koska se on sellainen juttu, mistä mä tykkään, että on niinku paikoissa, missä on letku voi katketa, niin on varalaitaa. Että varoitussummerit pitää huutaa kauan ennen kuin mahdollisuus veneen mennä uppeluksiin. Koska ei voi olla liian varovainen. Varsinkin merellä. No tämähän kyllä uppoo kovin hitaasti, kun tässä on osioitu aika hyvin, mutta sellaisia pieni juttuja, millä voi parantaa omaa turvallisuutta. Et just nostaa kaapelikouru vaikka ylös tähän ja sitten kaapelit kulkee täällä näin, ettei ne ole sitten täällä minkä päälle astutaan. Just se, että jos on kauhean kaapelinivaska täällä konehuoneessa, se on paljon helpompi pitää puhtaana, jos tekee joku pikku sähkökaapin tai ihan minkä vaan vie akut jonnekin lähemmäs sitä käyttökohdetta. Et tässäkin on ihan hölmöä, meillä on vessa tolla puolella, kaikki akut on tolla puolella, eikä mitään muuta kuin keittiö on tässä toisella puolella. Niin tää vene on aina kallellaan toiselle puolelle. Mä ajattelin, mä siirrän käynnistysakun tähän etunurkkaan, missä kaapelit tulee läpi. Niin silloin tänne konehuoneeseen ei jää kuin moottorin plussa ja miinus. Loput lähtee sisälle ja sitten päävirtakatkaisijat on jossain muualla. Se, että täällä on näin paljon puuta paljaana, niin yllätti, mutta mä olisin nyt ajatellut, että nämä konehuoneen seinät ainakin olisi ollut laminoitu, mutta ehkä mä maalaan ne ja laitan äänieristeen päälle, niin ne on taas siellä suojassa säältä. Yksi mihin mä kans haluaisin jonkun proon mielipidettä, että kun meillä on tässä on kölilinjassa on nyt 2 läpivientiä, että olisiko se, onko se huono paikka laittaa kölilinjan vierelle ton verran kölilinjasta niin raakavesiottoa vai onko se, eihän se ihan mene trailerin rullan tai kohdalle, mutta kuitenkin
vai pitäisikö mun vaan laminoida ne umpeen ja siirtää vähän ulommas sitten, että kun mä mietin sitä meriveden ottoa, että ei perävetolaitteesta, kun siinä on aika ahtaat ne kanavat, niin tai sekä että. Vähän kattelin X-mittoja ja nyt mä tiedän, että toi on 10 senttiä kölilinjasta. Mä mittasin tossa noin. Niin 15 senttiä kölilinjasta pitäisi olla toi mun. Eli tosta niinku 5 senttiä ylöspäin. Saisinko mä tää seisoo tähän itsekseen? Mä saan 5 senttiä tuohon. 5 senttiä. Ei lukko toimi, no harmi. No mun toi asennuskorkeus on tämä. Eli hyvin on vielä tilaa jäljellä. Tohon pitäisi laittaa perävetolaite. Mut kuten näkyy, niin koko sapluuna menee läpi tästä Mercruiserin sapluuna Volvo Pentareijästä. Vähän alaspäin. Siinä. Tuo on nyt niinku tuumaa normaali asennuskorkeutta ylempänä. Elikkä ihan keskellä Volvo Pentareikä. Mut joo, siihen täytyy tehdä vaan uusi peräpeili ja laminoida tää umpeen, niin se on siinä. Et jos tykkäsit videosta, niin laita kanavatilaukseen ja videolle peukkuun ja me nähdään ensi kerralla ja suunnitellaan sit vähän lisää. Katsotaan noita lauantai-striimejä taas nyt, kun vähän ohjelma vapautuu. Se on moro! Ai, mä istuin noitten polttien päälle, mitkä on tossa konekannakkereissä.